Moro. Pitkästä aikaa ollaan nyt tää veneen parissa. Mitäpäs tää on nyt tapahtunut sitten? Olikohan tää, kumminkohan päin tää oli silloin viimeksi? No, joka tapauksessa. Sisäpuoli on valmis ja nyt on kuidutettu tää ulkopuoli ja pohja. Ja tää on kertaalleen hiottu. Ja sitten täällä levitettiin toisen kerran hartsia vielä, kun se oli vähän... En ollut ihan tyytyväinen siihen. Siihen levitettiin toinen kerros vielä hartsia, mutta tänään on täältä tämä alue, niin se on hiottu maalia varten, että sitten pääsis maalaan. Se on muutama kohta, mitä pitää kittailla. Aika vähän muutamia näitä näitä oksan kohtia. Niin ja sitten tässä on tää levyjen sauma. Ja tuohon täytyy hiukan laittaa kittiin. Mutta eipä juuri muualla. Tuollaisia pieniä. Vaikea kuvata tää tallis, kun tää on niin olemattoman pieni, mutta semmonen. Ja tänne mä tein nää. Tulee tämä lenkki sitten. Menee tosta läpi ja saa sitten nuo kiristää sisäpuolella, niin saa kiskoa se kärryllä aina. No. Mutta sitä siinä on nyt hiottu ja nyt rupeaa olemaan lähellä, jotta se on valmis. Tuolta hiotaan tänne loppuun asti, niin saadaan maalata tää pohja. Ja mä ajattelin maalata se tänne kylkiin sitten tän pohjan ja täältä kylkeen sitten 10 senttiä ehkä. Ja sitten se käännetään ympäri ja nämä kyljet maalataan sitten myöhemmin. Koska täältä joudutaan maalaamaan myös nämä. Näkyyköhän täältä alhaalta nämä. Ja ne on mahdoton tässä maalata. Kun tää on tässä pukeilla. Mutta maalataan ne pohja ja sitten kylkiä tänne reilusti. Saa sitten maalata ristiin. Ristiin sitten. Niin juu. Mä harjasin täältä. Tässä on lasikuitupölyä. Kaikkia roskia, lehtiä, kuitua. Tätä lasikuitupölyä, niin käydään heittämään sen tonne pannunpesään, niin näette ehkä hienon jutun. No niin. Täällä on vähän pimeetä nyt, mutta ollaan täällä pannuhuoneessa. Ja täällä on meillä tulet. Siellä tuli. Katsotaan mitä tapahtuu, kun heitetään lasikuitupölyä sinne. Oho. Ensimmäisen kerran tein tuon, niin meinas tukka lähtee. Oli paljon enemmän ja heitin, niin se tuli aika liekit. Mutta ei tässä muuta. Koetaan laittaa videossa, kun saadaan se pohja maaliin. Vähän jää nyt tässä kuvailematta nyt, mutta... Moro!